Joo, eli morjesta vaan kaikille jälleen. Ja niin kuin näkyy, niin nyt taas jatketaan tätä Ford Fiesta-projektia. Ja heti alkuun pitää sanoa, että mulla tosiaan nyt puhelin kuvauslaitteena, että voi täristä pikkasen enemmän, kun ei ole kuvanvakaajaa. Mutta tosiaan tässä nyt pukeilla, jos ette vielä tunnistaneet, niin tässä on tämä tuleva Museo Fiesta. Ja mä oon tosiaan tätä nyt alkanut täällä pikkasen purkamaan. Ja konepellin otin siitä tosiaan irti ja sitten mä purin tältä puolelta jo ripustukset. Otin tuosta iskarin ja tukivarren ja tuolta vetarin vetäsin laatikosta irti. Ja nyt tosiaan kun tätä on alettu tästä purkamaan, tai tämä puoli on itse asiassa purettu jo kokonaan, niin mä jatkan tänne toiselle puolelle. Ja sen jälkeen kun mä oon tämän puolen tuolta purkanut, niin mä otan sitten konetta irti ja vaihdan sitten kaikki tänne kerralla. Ja tosiaan sen jälkeen konetta on saatu irti, niin ekana tietysti mä putsaan tämän konetilan aivan täysin. Täällä on tällaista pinttynyttä kuraa ja ehkä pitää tänne jotakin paikkamaalauksia tehdäkin, vaikka niin kuin suht hyvissä maaleissa tää on kumminkin pysynyt. Mutta jonkunlaista paikkamaalausta ehkä on odotettavissa. Okei, eli nyt mä oon purkanut tuolta toiseltakin puolelta ton ripustuksen irti. Ja tosiaan pikkasen jo aloitellut tätä moottorin irrotusta. Eli tosiaan nyt kun mä oon saanut tuolta ton startin irrotettua, niin mä lähden irrottamaan tuosta laturia. Ja sen jälkeen sitten loodan pultit ja konetta ylös. Okei, eli nyt onkin jo hetki vierähtänyt aikaa, kun viimeksi tätä autoa tein, mutta kuvataan tätä kumminkin tähän samaan jaksoon. Mä tosiaan viimeksi irrottelin tätä moottoria täältä ja sen nostinkin tuolta sitten loppujen lopuksi pois. Ja tosiaan mulla oli silloin aiemmin tuossa puhelin kuvausvälineenä pelkästään ja moottori nyt on aiemmin sitä toisesta Fiestasta irronnut, niin en nähnyt siinä sitten suurempaa pointtia kuvata täysin samanlaista jaksoa uudestaan. Mutta tosiaan niin irrotettiin siis moottori ja sitten sen lisäksi vielä täältä nämä ripustukset. Sinne sitten saisi niitä myöhemmin lätkiä uusia kiinni. Ja mä tossa itse asiassa justiin äsken myös tätä uutta lokaria tähän sovitin, että melkein muokkailematta niin se näyttääkin siihen sopivan aika mukavan hyvin. Toki tuo ovikin sitten vielä vaihdetaan vähän joutuu oikomaan runkoa. Ja tosiaan tuolla mulla on nyt sitten noita osia, mitä mä tästä autosta vielä säästän. Siellä on starttia, laturia, kaasaria, virra ja kajaa ja kansi on tuossa tuon muovipussin alla. Niin ne mun pitäisi sieltä nyt siivota johonkin varastoon vielä, ennen kuin mä tästä muuten hommia jatkan. Ja täältä moottoritilasta sitten irrottelen tuota ohjausvaihdetta vielä. Tuo vanha on niin väliä molemmista päistä, niin sen saa käydä heittämässä roskiin. Ja sitten vaihdella sinne uutta. Ja sitten sitten tuonne moottoritilaan myös, niin näytetään vähän tiskiharjaa. Tää on erittäin hyvä, kun tuonne vähän ensin laittaa pesuaineita, niin saa kuurattua nämä. Täällä on niin paljon tällaista kuraa, että ne tietysti pitää sieltä saada putsailtua pois, mutta ei luultavasti tarvi sitten enempää paikkamaalailla tänne. Tää näyttää suht hyvin olemaan kumminkin maaleissaan, että ruostetta ei pitäisi juurikaan tuolta puolelta löytyä. Sitten mulla on täällä moottori, tai se mitä moottorista on vielä jäljellä. Lohko ja veivit ja kanki on siellä kiinni. Ei nyt ihan kamalalta tämä moottorikaan niin kuin periaatteessa vielä näyttänyt. Tää olisi ihan niin kuin ehkä käyttökelpoinenkin. Mutta en ala kyllä nyt säästämään tuosta, että öljypohjan siitä vielä otan mukaan ja sen jälkeen tuotakin sitten saa laittaa johonkin romuuttamolle kiertohon. Saa siitä joku vielä tehtyä monta kattilaa vaikka. Mutta nyt tosiaan niin siivoilen tuolta nuo rojot pois ja mä alan sitten putsailemaan tästä moottoritilaa tästä sisäpuolelta, niin katsotaan, että mitä saadaan aikaan.
Okei, eli nyt on saatu tota konetila tosiaan putsailtua. Mä sitä jonkun aikaa tossa tosiaan pesuaineiden ja bräkliinin ja harjojen ja liinojen voimin hinkkasin. Ja tota, niin kuin näkyy, niin nyt alkaa putsaantumaan tämä. Ja tosiaan tota, täältä alhaalta niin sitä maalia kun hinkkas pois, niin sinne pikkasen jäi sellaisia isompia niin kuin NS-haalistumia, niin tota, mä maalailin sen nyt tuolta sitten uudella paikkausmaalilla pikkasen, tai osaa maalasin, mutta pääasiassa nyt tuo tuolta ja sitten tuosta takaa on maalattu. Niin tota, konetila alkaa nyt olemaan siinä kunnossa, että tänne saisi seuraavan jakson aikana nostella sitten moottoria. Joten siis ensi jakson tarkoituksena sitten siis uutta moottoria tupaan ja varmaan sitten käynnistellään. Ja toki sitten katsellaan, että koska saadaan tuonne noita ripustuksia laitettua takaisin kiinni. Ja tota, tosiaan sain myös tämän vaihelaatikon, niin aika puhtaaksi tämä nyt alkaa muistuttaa sitä alkuperäistä harmaata tai hopeaa, minkälainen se kuuluisikin olla. Mutta tota, tällä tavalla moottoritila alkaa olemaan puhdas ja kiiltävä, joten tota, ei siinä. Ensi jaksojen aikana niin tota, palaillaan siihen, että kiinnitellään joko moottoria tai sitten tänne tota, ripustusta, mutta katsellaan sitä sitten seuraavalla kertaa. Se on siihen asti, morjens!